Pelimekaniikka on hyvin yksinkertainen. Tässä on pelilauta, jossa on 4 ja 4 ulottuvuutta. Ja nämähän on näitä faktoreita. Ja sitten on kortteja, joissa on sitten itemeita. Passiivimuoto on kirjoitettu. Ja peli toimii seuraavasti. Eli ensin pelaaja laittaa laudan haluamansa muotoon. Pelataan 3 kierrosta. Ja mä nyt laitan ensimmäisellä kierroksella vaikka näin. Ja sitten mä otan 5 korttia täältä pakasta. Ja sitten se ohjeistus on se, että kortit laitetaan sinne, minne ne haluaa asettaa tuohon pelilaululle. Että ajatteleeko, että tämä avarakatseisuus on enemmän viisasta toimintaa vai sanatonta yhteyttä. Ja ne harkitusti pelaaja laittaa jokaisen 5 kortista sinne paikalle, minne kokee, että se menee. Mä nyt laitan vaan ajattelematta. Ja sitten kierrokselta valitaan 1 jatko, minkä haluaa mielenkiintoisin jatko. Ja mä voisin vaikka ottaa, että tämä nöyryys oli nyt mulle täältä kierrokselta mielenkiintoisin. Se jää talteen, muut kortit menee kaatopakkaan. Pelilauta käännetään seuraavalle kierrokselle. Otetaan tähän nyt vaikka heittäytyvä osallistuminen kekseliäs mieli. Kortit ja päivitetään, että on 5 korttia. Ja sama toistuu. Eli nyt mä taas mietin sitä, että onko nämä kortit, mitä mulle tulee, niin onko ne enemmän heittäytyvä osallistumista vai kekseliästä mieltä. Esimerkiksi kasvuhalukkuus, että se on tuolla ja teen nyt ajattelematta tätä, mutta saatte sitä ajatuksesta kiinni. Eli pelaaja pelaa itemit suhteessa, miten hän ne ajattelee tänne pelilaudan ulottuvuuksiin. Ja taas kiinnostavin jatko. Ja mä nyt ottaisin vaikka tuon hyvän tahtoisuuden ja muut kortit pois. Sitten 3. kierros. Laitetaan pelilauta taas, vaikka nyt tuohon, että siinä on 4. Päivitetään käsi, eli se on aina se viimeisen valintaan mukana. Ja nyt sama vielä toistuu 3. kerran. Että no onko tämä nyt tuota ja onko tämä nyt tuota ja tuota ja tuota ja tuota. Ja sitten sieltä valitaan vielä se 1 jatko, joka on sitten sen henkilön, sen kyseisen pelin spekulo. Esimerkiksi tämä nyt olisi minun tämän pelin spekulo, eli jatkopohdinnan arvoinen asia. Eli tässä olisi nyt, miten toimisi tämmöisessä systeemiäly, itemit ja faktorit voisi toimia yksinpeliformaatissa kielipelispekuulon tämmöisessä pelimekaniikalla systeemiälyn opiskeluun tai oppimiseen. Kiitos.